Lähteekö tästä minkälaista kannustusta tähän? Vähän käsiä yhteen. Loppusuora menossa. Legendat hakkaa halkoja. Ja nyt alkaa näyttää siltä, että tämähän menee aivan rinta rinnan tässä vaiheessa. Nyt vaan käsiä yhteen, nimittäin näillä näppäimillä selviää, että kumpi näistä herrasmiehistä sitten loppujen lopuksi selviää voittajana. Ja ratkaisevalla hetkellä Juha Mieto lyö halosta ohi. Ja näin, kisa on päättynyt. Ja aivan loppusuoralla suurin piirtein 100-osana sekunnilla Vasperkon voittaja. Aplodit. No, tuliko hiki? Kyllä se on mukava lämmin tuli ja täytyy sanoa, että niin kuin huomasitte, loppukiri ratkaisi. Vasperilla jäi se yksi halakaumasta, mutta kun se putos tuonne, niin se meni 2 osaan. Kyllä ei raakalla voimalla mitään tehdä. Siis onko joku joskus aikaisemmin huomannut, että ruotsalaisilla voisi käydä tämän tyyppinen munkki? Otetaan sieltä tulkki käyttöön, en edelleenkään tällä omalla ruotsin kielen taidolla. Mitkä oli fiilikset kisasta? Ja, gick lugnt och städat. Inte så högt tempo. Ei ollut kova tempo ollenkaan, se oli ihan rauhallinen. Vähän sellainen kaverikisa. Tasaisen tappava vauhti. Tasaisen tappava vauhti, sanoi Juha. Hyvin käännetty.